No niin, tervetuloa tämänkertaisen video Pustauksen pariin. Ja tällä kertaa meillä on DJI Mavic 3 unboxingissa. Tämmönen tuli tosissaan hankittua. Lähdetäänpäs availemaan pakettia. Katsotaan mitä täältä paljastuu. Muovit ensin pois. Joo, mun ei tätä pitänyt kyllä hommata. Mä silloin päätin, kun Inspire 2 tuli hommattu, niin nyt mä en enää tätä hommaa, mutta tää oli nyt vähän pakko hommata, koska ei tuolla voikaan kuvata ihan joka paikassa, että se ei oikein onnistuu. Mitäs täällä on? Pusseja näyttää oleva. Olisiko siinä ohjain peräti? Katsotaan. Varmaan laturi. Ohjain. Ja tää on ihan normi. Pari potkuri. Tää on ihan normi setti. Täällä ei ollut mitään. Tää ei ollut mikään semmonen setti sitten, että siellä olisi lisäakkuja tai muutakaan. Katsotaan, nyt lähdetään avaamaan tätä kopteria. Katsotaan vähän. Joo, sellainen möhkäle. Siinähän se Mavic 3 on. Tässä on ilmeisesti tässä päällä joku remmi. Ihmeellinen suojaremmi, mä en oikein ymmärrä. Joo, mutta tämähän on tää saksi. Saksikäsi. Edwardti. Tästä lähtee. Noin. Sinänsä tuttu laite tuosta Mavic 2:sta, paljon kokemusta, ja ykkösestäkin on jonkun verran. Mutta onhan tää nyt, kun tätä koko oikeasti katsoo, niin onhan tää paljon järkevämmän kokoinen kuin toi Inspire 2. Mä oon huomannut sen kanssa ongelmia, kun sitä pitää viedä siinä kauheessa salkus vielä niitä kamoja, ja sitten aina kun sä kasaat sen, niin kaikki potkurit ja kaikki. Tää on niin helppo. Sen takia mä tykkään tästä, kun tää on niin helppo. Tässä pitäisi aika hyvä kamera käsittääkseni olla. Mulle tulee vielä se ohjaaja, mä teen sit siitä video, mulle tulee se ohjaaja vielä. Smart. Koska mä en ilman smarttia kyllä mitään lennätä. Tuo normi ohjaimen periaatteessa ei. Täällä on muistikortin paikka. Sitten USB-C on takana. Joo. Akku on tossa. Menee takaa sisään. Joo, tää on aika jännän näköinen peli. Tätä nyt aletaan tutkimaan tosissaan. Tästä niinku, tätä lähdetään lennättelemään nyt. Tää on kyllä se, mitä mä tuun mukana pitämään, niin on tämä. Ehdottomasti. Tää on kyllä se. Koska tää on niin easy verrattuna tuohon toiseen. Se kyllä jää sitten noin raskaampiin hommiin toi Inspire 2. Mä olin vähän ajatellut, mutta eihän sillä ensinnäkin toitte uusien lakipykälien kanssa, niin
Mä en vielä jaksanut lähteä siihen A2 kössötykseen ollenkaan mukaan, koska mä nyt odotan tämän vuoden totani, ja mullahan ei ole mitään tarvetta lähteä minkään joukkioiden päälle kuvaamaan mitään. Että tämä on näköjään kaapeli. Aika jännästi tuo iPhone kaapeli. Onko tässä muuten enää vakiona mitään muuta kuin toi iPhone kaapeli? No tota okei. Okay. Oikein. Niin mä käsitin, että se on vaan tota niin toi. iPhone kaapeli. Katsotaan nyt, oliko tuolla mitään muuta. Jos tuolla ei ole mitään muuta, niin mä joudun odottaa kyllä sitten tota niin tän näköinen toi ohjaaja, no tuohon ylös tulee toi kännykkä kiinni. Ja tuolla on sisällä on se iPhonein johto tuossa noin. Se kierrittää tuossa takana. Tuosta näkyy kuvasta, siinä on johto. iPhonein johto on siellä. Mutta se on vähän semmonen, että sitä mä en kyllä tuu käyttämään, että se on ihan varma. Tuolla on tällä näköjään muitakin johtoja. Tässä on varmaan se hyödyllisin USB-C. Mutta täytyy nyt katsoa, että mä en kyllä ihan heti lähde tällä nyt lentelemään, että mä kyllä haluan sen johdon. Tässä ei ole muuten mitään näköjä. Tää ladataan suoraan kopterista. Ja sit tohon saa vielä ton, millä voi ohjainta ladata, mut mä en tiedä. Täytyy katsoa sit, miten se smartti ladataan, mutta tää ei ainakaan tota niin. Joo, se on vissiin tosta noin toi homma tulille. No mä nyt en tiedä, saa nähdä. Lähtisinkö mä tällä oikeesti lennättämään? Mä en oikein. Niin se vissiin laitetaan. Käsittääkseni. Otetaanko se nyt sitten tuohon? Toiseen, ja toi toinen on niinku tyhjä. Eli tässä on USB-C. Joo. Tuossahan se menee toi, mutta mä en, täytyy nyt katsoa. Mä kyllä vähän epäilen, että mä en tota niin tätä. Mä en tiedä, miten toi Sonin puhelin reagoi tähän systeemiin, mutta mä jätän nyt noin muut tonne laatikkoon. Mä en tätä tota niin, mä katon vähän tän kolmosen kanssa, mitä mä teen. Kyllähän mä tätä nyt käytän jonkun aikaa. Mä haluan ihan mielenkiinnosta kokeilla tätä kolmosta, mutta en mä kyllä tiedä, että alkuun mä tätä niinku ihan aktiivisesti. Katsotaan nyt, kun mulla oli suunnitelma, tää vuosi mennä tuolla Inspire 2 ihan niinku koko kausi. Että
Katsotaan nyt sitten, mitä tulevaisuus tuo tullessaan. Täytyy tsiikata joo, ja tässä vähän hommat muuttuu ja elää toi systeemi. Mutta ei muuta kuin oikein hyvää iltaa vaan kaikille. Ja viikonloppuun räntäsateesta huolimatta. Räntäähän siellä taas tulee. Ei ole mikään yllätys. Mä alan otan noin himaa mukaan ja alan tutkia kolmosta vähän, että miten mä sitä tuun nyt käyttää. Luultavasti muutaman kerran mä ainakin kuvaan sillä. Mut sit jatkokäsittelystä mä en tiedä, tuunko mä kuvaamaan sillä. Se voi olla, että mä luovun siitä, koska toi ei mua silleen kiinnosta. Et jos mä tommosella, niin mä voisin lentää ihan hyvin Mavic 2 Zoomilla esimerkiksi. Täytyy nyt katsoa, mitä mä ton kanssa teen, mut ei toi niinku... Ei se nyt vahvimpana ole mun näissä hommissa toi mukana, että kyllä se on niinku muuta sitten, että muuta hommaa, että se ei missään nimessä ole toi. Se ei ole toi kyllä joo, että se on. Katsotaan nyt sitten. Mulla on muutakin vähän. Tässä pitää paikkoja taas vähän suunnitella uudestaan ja laittaa kamoja taas vähän eri paikkaan. Kun tulee kamaa enemmän, niin mä joudun vähän muuttaa näitä systeemeitä, että mä saan kaikki kamat tähän esiin. Mutta ei muuta kuin oikein hyvää viikonloppua kaikille. Muistakaa tilata kanavaa ja katselkaa videoita. Tää oli taas tähän välin pitkästä aikaa drooni-unboxingi näihin kuviin. Näihin droonin tunnelmiin.